Pole Etelä-Savossa. Mistä on kysymys? Kysymys on siitä, että Etelä-Savossa järjestetään 3 erittäin hyvää pyöräilytapahtumaa. Heinäkuun alussa on Puulan pyöräily, joka näkyy siis tässä. Sitten heinäkuun puolessa välissä Tuuden Mäntyharju ja Sokerina pohjalla elokuun 12. ajettava luontaripyöräily. Ja me ollaan tehty tästä yhteinen markkinointiviestinnän työkalu, jonka nimi on Pole Etelä-Savossa. Markkinoidaan siis yhdessä näitä 3 pyöräilytapahtumaa. No missä tämä Pole Etelä-Savossa näkyy? Sari vastaa. Se näkyy meidän painoissa. Hienot paijat. Meillä on tehty tämmöinen hieno roll-up, meillä on tarroja, flyereita ja niiden kanssa me lähdetään huomenna matkamessuille Helsinkiin messukeskukseen näin ensi alkuun. Myöhemmin keväällä myös lisää messuja ja tapahtumia tulossa. No ketä te haluatte toivottaa mukaan näihin pyöräilytapahtumiin? No tänne on tietenkin lämpimästi tervetulleita kaikki pyöräilystä kiinnostuneet. Pääkohderyhmä totta kai on pyöräilyn aktiiviharrastajat, mutta kaikki matkat ja kaikki tapahtumat on semmoisia, että tänne voi tulla ajamaan ihan aloittelijakin. Kunhan löytyy vaan pyörä ja pyöräilykypärä, niin lämpimästi tervetuloa kaikki ajamaan. Tarjolla on myös elämyksiä tuolla Kangasniemellä Puulan pyöräilyssä tuossa 106 kilsan leikissä. Osa mennään lautalla.